Prince Yusuf ja Mala Etiopia Prince. Mä en tiedä, oletko nähnyt Kullin musavideo. Siellä on mun musta barbariveli, hän näyttää lihas siellä. Mä ei teke sitä, koska mulla on pyhä törpeli. Tämä kaikki. Vieläkö sä yrittää laittaa tunnelmaa sun taloon sun vaimon puolesta? Nyt sun ei tarvitse enää tehdä sitä. Homio on nyt, joka voi laittaa ohjata sun valaisti kaikki. Ja nyt sä voi asentaa homio tosi nopeasti sun puhelin, sun tab, sun tietokone. Ja sä voida asentaa tämä sun vanha valo. Valo. Nyt Internet of Things kotiisi. Mä oon Prince Yusuf ja elä jo huomisessa. Vitsi, mulla on tää hullu deja vu olo, että mä oon niinku, ihan kun mä oon nähnyt tällaisen tilan, mä oon kattonut suoraan tuon savuun. Sä oot ollut tähän jatkoilla, sä tiedät vaan siitä, että mä voin jatkoilla. Ja mikä deja vu, sä oot tullut saleessa.